Jill. Jill. Are you all right? Niin, tämä jatkuu, kato suoraan siitä. Onneksi me mentiin tässä järjestyksessä. No joo, menee aikajanallisesti oikein. Jep. It's okay. You're Sheva, right? Yes. Mitä? Eri asu. I couldn't control my actions. Mitä hittoa? I was still aware. Missä punahilka? It's all right. Oikeastaan melkein sama mikä asu tuolla mimmillanne. Kuuma mikä kuuma. Niinpä. Listen, I'm gonna be all right. You do need to stop him. We can't just leave you here. You have to. This is your only chance. If Wesker succeeds, Ouroboros will be spread across the globe. Millions will die. Well, yeah, but... I'm all right. You need to stop him. Chris, you're the hitto, tämä on... Jatkuuko tämä vaan siitä, mihin me jäätiin silloin viitososassa? Joo, me ruvetaan Chrisillä ja Sevalla pelaa ihan justiinsa. Niin, sillä ihan samanlainen. Tämä näyttäähän siitä. Että se tavallaan niinku... Ei, niin, nyt mä tajun, toi lähtee tosta. Chill. Okei. Okay. Joo, nyt mä tajusin. Ai että, kaisa mitkä chill. Musiikit. Kyllä mun pitäis olla. Joo, hyvä. Koska sit se menee silleen vähän niinku joku järki tässäkin. You're our only hope to survive this. Hyvästi, Chris. Hyvästi, Shiva. Oho. No niin, oltiin ihan kunnossa taas, niin... Just joo. Chris. Haluaisi mennä hetken suunnaksi Chrisistä ja Chrisin käsivarsista. Can you hear me? Mut sitten tuleekin... Are you all right? Melkein yhtä tasokas mies. Good. You are awake. Wait a minute. You are Jill Valentine. How? Who are you? Captain Josh Stone, VSAA West Africa Band. I've got to say, I never thought that I would get the chance to meet you. Thanks. So what are you doing here? I'm looking for my comrade Sheva and Chris. Have you seen them? Yeah. Näin just, ja sanoin niille, että lähde mene. He's on some tanker. I saw one anchored offshore. Do you know where they are headed? Yeah, but it's already left. It's too late to get to it now. It's never too late. I got a helicopter waiting and I'm going after Sheva. You got room. Mulla tulee mieleen, että mun hahmo ei osaa näytellä. There's always room for a beautiful lady. I bet you say that to all the girls. Just the pretty ones. Come on, let's go. Se tuli sulla siinä pääpelailussakin mieleen, kun toi oli mukana. Ai jaa. Ja sä sanoit, että siinä ihan sama. Ai huonosti näytelty. Ai jaa. Okei. Okay. No, itse selkeästi on, ainakin mun mielestä. Meikä kyllä vissiin aika paljon toistaa itteeni näissä pelailuissa. No, nyt tommonen tuli vaan mieleen, mut hetkonen. Vähän jännää nyt. Mä saan tätä peliä pelaa kolmelle eri hahmolla. Tavallaan. Chrisillä se ekan tarina. Ne. Sitten... Chrisillä... Ei, kun hetki pieni. Ei ollutkaan. Pelasin kaksi ekaa Salmalla hahmolla. Niin olikin. Niinpä. Joo, mä tajusin itsekin vähän myöhästön. Mulla oli kans kahdella hahmolla. Älä, joo joo. Noin. Okei, tosiaan. Ei tästäkään sitten mitään hajua, että... Oho! Joku ampui tuon tornista. Noin. Mikäs silloin? No, hei, et nousu sieltä.
Vähän siistii, mä tota... Miten mä sain sen äsken? Mikäs täällä on meininki, mennäs vähän kattoo. Ja siellä on semmonen vaikea tyyppi tossa. Aa, katos vaan. Aa. Sitten se on kyllä kestävä. Ei se tulee sulla. Varo. Ai se, joo, mä luulin, että se kuoli. Ha? No, ei sitten. Mulla loppui jo ammukset. Joo, mä täällä keräilen näitä, onko se vaikka tuoda sulle. Joo, sä näköjään keräät ihan sikana näitä. Oho. Ammu niit vaan, ei sun tarvi mulle tuoda mitään. No vittu, pitääkin lähteä. Oho, mitään tuli ihan pirusti tänne yhtäkkiä. Huhhuh. Sitten mä rupesin katsomaan, että kuka siinä heittelee jotain ranat. Hei, muuten onks sulla niitä pläsyjä vielä? Ei oo, ei oo. Se oli siinä. Ei, vaan saaks sä pelastettua mut. Missä sä oot? Löydä sua. Aa, siellä. No, mä ehtinyt juosta siihen. No, toi vähän pääsi yllättää, mut... Siis tota, saakeliin pahan näköistä tyyppiä vastaan se blast-granaatti, niin se kuolee. Okei, okei. Desperate Escape on muuten tän tarinan nimi, että tervetuloa. Tervetuloa tosiaan. Tästä lähti pelolla. Leikkaus. En mä leikkaa. Oho! En mäkään. Häh? Mikäs silloin? Ai joo, tää oli vielä elossa tää tyyppi. No nyt se kuoli. Mitä järkeä olisi mennä tänne keskelle? Olis varmaan murskaannut, kun sä oot siellä. Hei, kato, toi kaveri meinas tuossa sun kimppuun. Näkö vaan meinas? Vähän pistää sitä tällä aggressiivisesti. Mitä täällä nyt? Oho! Huhhuh. Tekee oikein tiedä, mitä tekee tämmösen pikkumäärällä ammuksiin. Hei. Miten sulla on noin hyvä ase? No, mä olen chill valentain. Sen takia. Veskeri on kato antanut mulle aseet. Hoo! Miten näitä nyt vaan riittää ja riittää? Tossa on tommonen vaikea tyyppi tossa alhaalla. Onks sulla nyt sitä blast-granaattia? Ei mulla taida olla mitään. Ei mulla on mitään oikein. Näköjään. No, mitäs me tehdään tolle? Mä menen ampuun se täältä kulmasta, niin se häntään kun ampuu, niin se on hyvä. Ai sä osut siihen häntään? Joo. Vittu mä asun mihinkään. Okei, musta tuntuu, että se ei ota damagea nyt yhtä. Ehkä se pitää aktivoida jotenkin. No, kato tätä. Kato, nyt ammu sitä. No niin, tonne suuhun. No niin, kuoliko? Ei kuollu. Sun pitää ampua sitä siihen alavatsaan eka, niin sit muutaman kerran. Noin, niin sit se menee noin. Nyt se kuoli. Mä sain avaimen silti. Miten me päästään tonne? Me tarvitaan, sulla oli tähän avain. Ai niin joo, sehän on meillä molemmilla tavallaan. Yeah. Pakko varmaan lähteä seuraamaan. Ah, jes. Nyt on normaalit ovet. Aha, loppu panokset. Hiili. Tehdäänkö vaihtokauppa? Sä oot noin. Jos mä saan sulta ne machine gunit. Varo.
Ai sä pääsit samasta ovesta. Joo, nyt ei kuulu normaali. Mun pitää miettiä, miten mä annan ne sulle. Onks noin mä sinkaan itteäs? Oli, oli. Tais olla. Ai, lataa nyt herran jumala. Täällä on mäsinkaan niin lisää. Auta. Täällä kesti niin vitun kauan ladata tuosta. Auts. Just oikealla hetkellä. Tuossa on toi toinen mäsinkaani. Et nyt saakeli tuu sieltä, no niin. Huhhuh. Ei siinä on mäsinkaanille lisää. Yes. Nyt mulla on aikaa katsoa mikä ase toi on. Mikä ase tää on? Tää on eri käsiase. Mikä tää on? Se on se mitä mä oikeastaan siinä pääpelailun lopussa viritteli. Se on okay. Vähän parempi. Okei. Okay. Täällä olisi ollut flashy. Ole. Hei, mutta täällä oli muuten tää laatikko. Ai niin, täältä mä hainkin se aste. Ei mitään unohda. Mun odotin, että mä olin täältä sen hakenut. No, oli hyvä nähdä se huone kuitenkin. On. Ai niin, täällä oli tää yksi huone, missä oli jotain granui. Näitä tulikranui. Tai huone vessa. Saa vessa, hyvä. Jes. Näin ei ollut kyllä joku fetissi noihin vessoihin, mutta... Täh? Miten niin? Eikö se viime pelasi jos... Hetki pieni. Sulla oli joku vessaan liittyvä juttu. Joten on se nyt pakosti sulla joku fetissi, jos sä oot 2 kertaa tunnin aikana maininnut tästä. Hyvät katsojat, mulla ei ole vessafetissi. En ainakaan myönnä. Ai sulla on streamit päällä. Ei oo, mutta meillä on kato videointi päällä. Ai sä et pistänyt striimiä päälle? En mä jaksanut. Niin on kukaan nyt tähän aikaan kattelee. Jep. Joo. Täällä on nää tyypit. Sun pitää tulla avaa tää mulle. Mun ei oo pakko tehdä mitään, jos mä haluan. Mitä? Tänne siis käytä aikas vaan siellä ihan, mitä vaan mut. Joo. Mä otan tästä näin. Miten päästäis mun pelissä etenee, jos mä pääsen täältä pois, mä oikein tiiä. Mä veikkaan, että mut tarvitaan tarinaa. Otetaan sitten muka. Sä oot vaan outo mitä mies, mä en oo. Mitä vittu noi tekee? Kato noita, älä tee mitään, kato niitä. Kato hetki niitä. Kato. Niillä on omaa. Ja se on mitä me tehdään, niin ne tekee tota. Mitä täällä tapahtuu? Oho! Mikäs juttu se on? Mä taisin ampua niitä vahingossa jonkun käsigranaatin. Tai siis jonkun pommin käteen. No saat anteeksi. Vahinko kerran oli. Meniks niitten lootit siinä muuten? Ehkä. Tää on ihan innoissa sinne. Mä oon tuomassa teille naista. This is Jim Valentine you're talking about. Tää puhuu kuulostaa ihan sen Arnold Schwarzeneggerilta. Siis tää toinen. Siis toi joka oli radiossa vai? Ei kun tää mun äijä varmaan. No niin, Josh. No kyllä siinä ehkä vähän samaa. Ootas mä otan vielä ton tosta. Siitä päästä. Me ei muuten varmaan saatu nyt kaikki emblemeet siitä toisesta lisäristä. Mistä sen tietää? No ei ainakaan mulle tullut saavutusta. Ai. Oo, ranaatteja. Tumma on hidastus. Ehkä mä nyt käytän mieluummin tän. Ehkä mä käytän mieluummin käsiasetta tähän. Oho. Mikä toi? Tuo on tommonen iso äijä. Missä on iso äijä? Aha. Se on tossa auton päällä.
Se on vähän jumissa se. Mitä siellä? Mitä helvetistä tää tuli? Varsu takana. Oho, tää on siis tommonen entieto iso äijä. On se iso, ai. Se on ihan elakatin iso äijä. Voi jumalauta. Oho, se räjähti. Oho, mä otin vahingossa mäsiin kanen. No, se vaan räjähti se iso äijä. Hei, mitä? Mulla on ollut panokset. Siinä on machine gun. Hand grenade. Mulla on sulle machine gun. No, mulla on sulle taas noit. Et onko sulla hiiliä puolikasta? Ei. Sä näet sen, kun aukasit se X-llä sen mun lista. Täällä on muuten punainen. Punainen pötkylä. Sitä me tarvitaan. Mä voisin hiilaa heti, kun mä saan nää yhteen. Tuu mun viereen. No, juu. Lataus keski. Noni. Säs. Noni. Jes. Totas tulis nyt checkpointti. Ai! Kato moottorin sahan tyyppi. Tätä on ollut. Olikin vähän ikävä tuota kaveria. No, mä katsoin, että sä olitkin siinä. Tuleeko se tuohon? No ei voinut tulla, mä koitin ajoittaa ton naatin. Nyt kun on kiire, se tulee meidän tykö. Mä lähdin pois sieltä. Joo, mäkin. Hei. Varma! Oi saakeli! En mä tiedä, että sä olit heittämästä ollut. En mä tiedä, että noin sille voi tehdä. Hei. Kuoliks? Ei. Ei jumalautta, kun tuli toi toinenkin. Nyt se kuoli. Jes. Et nyt kasva miskään. Tossa vähän siistiä. Hei, se nousi ylös, se nousi ylös. Saakeli, se ei tykännyt, kun vietiin se avain. Ai, se sekos. Se sekos. Mä sä oot varmaan käynyt jotain. Kuka se tää? Noniin, tuu tänne. Lähetään menee. Ei, kun mä oon jumissa täällä, mä pääsin sinne. No niin, se kuoli. Missä sä oot siellä? Ei, täällä on toinenkin, en mä tienny. No nyt täältä lähdetään menee. Ei noit turhaan siis noit jäädä tappaa. Karattiin taistelusta. Taitettiin me aikaisemmiskin karata. Tuohan on fiksuu, ihan turha jäädä kuluttaa ammuksia. Siis, mä en pelaa tällainen fiksusti. Siellä semmonen ikävä onto-olo. Mennään takaisin. Aja. Kyllä mä tavallaan ymmärrän ton, mutta tässä ei kumminkaan ihan hirveästi ammuksi. Mulla on ainakin koko ajan vaan kuin yksi käsiäse vaan. Tai mulla on kaksi käsiäse. Tein mä löydä sen toisen. Käyttääks se toinenkin samoin ammuksi? En mä tiedä, mä kootin mennä takaisin, en mä päässy. Haluaisit käydä tappaa se. Vittu kone. Tos kyllä sniperille käyttö. Hetki pieni. Tos tosi paljon sniperille käyttö. Ei kai tässä mitään snipereita tarvita. Oho. Mitä sinne luki? Sen pitää tuhota toi ovi tuolla tykillä varmastikin. Ai niin, sillä mikä ampuu meitä. Oho. Niin. Siitä suojasta. Oho.
Ei mitään, mitä mä tipun, mä tipun. Ei vittu, vittu. Miten mä pääsen siihen? Ei, se on uudestaan, hei hei. Jaa, hyvin se meni. Tai no, niin no me kuoltiin, ei se meni yhtään hyvin. Se meni aika huonosti. No. No mitä, no mitä? Ja mun mielestä hauska idea, että ne on tehnyt tämmösen... Tämmösen... Tota, lisärit näihin, tämmöset lisärit. Mä jotenkin dikkaan tämmöset tarinalisärit. Nää on hyviä aina. Koska just silloin, kun viimeiset palattiin se vitonen, kun palattiin läpi, niin kyllä siinä vähän mietti silleen, mitä Jill niinku, mitä se teki sen jälkeen, kun se lähti omille teille. No joo. Oi saatana. Aa joo joo. Okei, nyt mä en lukea, että... Seis! Myistää tohon. Saatana toi. Räiskii tuolla. Oi vittu, mä juoksin suoraan tuleen. Noni. Että mä oon järkevä tyyppi kyllä. On se nyt kyllä. Nyt sitten. Ei tuu tänne. Jos mä kerkeen. Missä se on? Missä se on? Ei. Jumala, kun siihen pitää kääntyä. Vittu, me vedetään tää vikkelää. Pakko mennä vähän piiloon tosta snipulta. Löysin ihan emblemin tosta. Nois. Ei se yrittää mua ampua, niin hoida sä vaan se sieltä. En mä pysty tästä liikkuu. Mä luulen, että mun pitää tulla aukaseen sulle ovi täältä nimenomaan. Täällä on auki nyt ovi. Missä? No, kuu. Häh? Ei. Ai mä olis nähnyt tämmös paikka. Ei mitään hätää, me on täältä ei suoraan meihin. Kun saatana, täältä tuli joku jättiä ja... Oho, oho. Kas siinä? Hiila sitten. Vittu, suli lähellä. I'm here! Ei mitään! Heti räjähti. Pääsi siihen. Tää on kyllä tiukaks tehty tää setti. Oho! Vittu, mene nyt! Ette tule tänne. Ai ai. No, mitä tässä tapahtuu? Vittu, alas, alas, mene alas, mene alas. Noni. Ei, ei. Apua. No mene. Ei. Mä just painoin. Jumalauta. Tää on kyllä vaikea kohta. Se on ihan sikana mä... kaikkea. Aattelin, et kuotiks sä ampuu sitä, joka tykitti meitä. Ai kiva. Tota tuolta. Tuolta. Joo joo, mä tapoin sen jo. Okay, mut sinne meni uusi tyyppi näköjään. Onko se iso tyyppi jossain? Ei sitä ainakaan tähän näy. Missä sä oot? Osaat siinä, okei. Okay. On tuolla alhaalla se iso tyyppi. Se iso tyyppi on tossa. Näet sä? Eh. Se hyppäs nyt sinne.
Ei helvetti, mun on pakko ottaa toi tuolta. Se iso tyyppi on nyt... Jostain syystä... Ehkä mun ei kansi olla tässä. Se iso tyyppi on nyt menossa sinne, minne sä ammut. Mä kun on tykittää tota, joka on tuo toisella tykillä. Joo, kyllä mä näen. Oho, kuo. Mulla on taas mitään hajua, missä kukin menee. No. Korestar. Nää on kyllä jotain niin uusia juttuja näissä lisäreissä. Okei. Okay. Ehkä lähtee vaan menee täältä. Anovat mulle panoksia. Mulla on sulle panoksia. Että kees pojat vähän... No ah, ei... Vitsi mä vahingostutin tää. Venä. Nice. Juostaisko sinne ovelle? Joo. Pystytkö sä viskaseen? Sä pystyt viskaseen mut tästä. Huhhuh. Ei. Häh, tähän tulee lisää. Sä tuuttaa tää kautta sinne. Ai niin, täällä on se iso äijä salee vastas. Oi suotun, se oli joku vieressä. Vittu, mä pelästyn. Niin se on ei, siellä ei, jossain se iso äijä. Se tuli ihan vitulmoista tahtia. Ja se mikä... Oho! Ei. Jätkät heittää granaatteja. No. Vittu, tässä on kyllä toimintaa. On nyt vähän intensiteetiltä erilainen. Oh, katos. Tähän tulee elämään niin perheellisesti. Minne tästä pitää mennä? Vitsi. No ei sulla ole hyvät elämät, ei se mitään. Ei mulle ei oo. Miks en mä pääse juoksemaan tätä karkuun kunnolla? Oho, mä otin vahingossa taas mäsinkanit. No, kun ei tiedä noita. Yhtään minne pitää mennä. Tossa tikkaat. Huhhuh, no ihan perseski. Hei, tässä on... Oi, jes, rifle. Tai siis mikä tää... Ui, saata. Ei. Miten nää on nyt koko ajan näin kiinni? Mitä me ollaan nyt taas täällä? En tiiä, mutta... Ei, iso perkele! Se ottaa nää... Ui juma! Sä oot yksin sit siellä. Joo. Mä en tiedä oikein minne mä pitää mennä. Äkään, mulla on nyt tää sniperi. Sillä mä sain ton ison miehen tippumaan. Tuu, tässä ei oo aikaa miettiä. Okei. Okay. Mihin meidän pitää mennä? Ei mitään hajua kahden. Me räjätettiin se ovi sieltä. Se vaan saattaa räjähtää toi kaveri. Hei, täällä on ovi. Joo, tänne. Joo. Vitsi viimeinkin löytyy. Me kierrettiin äsken ympäri tästä. Ai, mä vahingossa otin. Ei, lähetä pako. Oi juma. Täällä tikkaat. Oi. No eikä. Oho, nyt on kyllä semmonen. Mitä siellä tapahtuu? Aha, no niin, mä en tiedä. En mä tiedä missä sä oot. Sit siellä jossa. Joo, Venä, mä tuun. Ei mitään hätää. Ihan perus. Mitään. Hei, takana!
Vittu toi on nopea. Itse kun mä nähtin taas lukea. Taas joku täällä tykillä. Mä menen sille tykille suoraan, en pystynyt menemään. Tässä luki. There's no opening from the tier. Ah, se pitää toiset puolet. Meidän pitää nostaa sut tohon ylös. Tohon päälle jotenkin. Älä nyt yritä mitään, kun mä menin tän tykille. Mä haluan tän pois täällä. Toivottavasti mä ammus sua. Etse, mä oon täällä tykillä. Vitsi, kun tää lentää vähän hassusti. Okei, moi. Mikä helkatti? Kuka ampuu ja millä? Tuolta. Osuussi. Mä pidän tätä sut selkää. Okei, hyvä. Ei hittu, toi ampuu liian pitkälle. Johan nyt on kestävä tyyppi. Miten menee? No ei... Ihan jees, on pitää päästä tähän näin, että mä saan to... Ja no, mä voisin tähän... Ai mulla ei oo. No se kuoli se iso tyyppi tosta alhaalta. Nice. Oho. Mitä ei se kuollukkaan? Mitä vittua? No nyt se ehkä kuoli. Ainakin se tipahti taas. Meidän pitää saada tonnekin tonne ylös. Hetki pieni, tuolta taas tähdätään. Noi. Alhaalta tulee porukka. Oi, tässä alhaalla. Mä en huomannut, tähän tuli tommonen iso. Saakeli, kiitti. Oho. Jumalauta. Pakko nyt vähän hajottaa tätä pakkaa. Mulla on tohon panoksi jo tosi vähän. Otan nyt kolalta joku asia. Ei jumalauta. No, älä nyt jää jumiin. Nyt en kyllä varmaan kerki. Ei, sä oot niin pitkällä. Joo. Itse on vaikea tilanne. Siis mä oon ainakin ihan pihalla tossa. Tossa on vähän liian paljon noita kaikki isoja tyyppejä. Kyllä me on varmaan vaihdettava nyt taktiikka siihen, että me oikeesti vaan rynnitään sinne, mihin pitää mennä. Joo joo. Jep. Oho. No just. Jep. Kun noita tarkkaan pojia. Oi, oi. No just. Ei. No kiitos. Hei, nyt on juttu. Ei. Missä se oli? Ei, mitä täällä tapahtuu? Tää on jo hullu sota, Tanner. No jep. Nyt kun meitä tähtäilee joka suunnasta. Investigate, no niin, no mitäs tässä nyt tutkimaan, niin autatko sä mua? Yritän. Se onkin pitää räjäyttää. Mitä helvettiä? Ei, noi ampuu sitä, niitten kaveria. Noi ampuu sen jätin pois tästä. Paitsi tota jätti, oi. Siis täällä lentelee koko ajan niin helvetisti, en mä kerke näkee yhtään mitään. Pakko mennä tonne tykille. Jep. Kipiäni, pääseekö tästä tänne? Pääsee. Mene nyt. Otan nyt. Noin. Tee jotain nyt. Täällä on vitusti ammuksia. Ei. Ai. Mitä vittu? Hei. Täällä on Mäsinkanille kaksi lipasta. Okei. Jossain siellä. Käytä kuuta.
Eikä, vittu, en mä päässyt täältä mihinkään. Ei onnistu. Ei ollut tääkään hyvä. Niin se ovi tuolta jostain. Millä me saadaan? Millä tykillä se ovi? Ai niin se on tossa. Me saatiin se ovi sieltä. Me voi kokeilla silleen, että juostaa vaan sinne ovelle nyt, niinku viimeksi. Okei. Sä olitkin näköjään valmiiksi ihan mukavasti. Joo, mä otin vähän tässä paras lähden. Mä tiedän jo mitä tällä tykillä tehdä. Satuin näkeensä. Huhhuh. Ei. No mitä vittua, mä yritin ampua sitä. Oli just ampua sen toisen oven. Oha, no niin. Voi paskaa. Joo, meet no vaan. Kokeile väistää niitä. Ai nyt se iso tulee, älä meekään. Mistä se tulee, edestäkö? Ei, se on siinä ihan sun vieressä. Vittu, mä meen silti. Ah, se menit jo, ei se mitään, se on hyvä. Come on, come on. Missä se ovi on? Tossa se on. Noni, sun perässä on vaan siellä joku yksi tyyppi. Hoida se vaan. Oho! Tuku tulee toi video ja... Mä en ollut varma mihinkä suuntaan pitäis mennä. Just sinne, sinne sillä yli. En mä pääse tästä, tässä on näitä... Pääsäks mä muka pääse? Checkpoint please, yes! Yes! Vitsi me ollaan hyvin. Ihan parhaita. Mutta oli toki ihan helppo kohta silleen. No, no meni ihan se ykkösellä kuitenkin. Että. Niinpä, niinpä. Täällä olisi ihan sikana ammuksia täällä taaempana. En mä tiedä nyt mitä mä teen. Oho. Oho. Kuota niinku paikallistaa, niin saakin tykillä ampujat. Ai täällä on ovi. Aha, jahas. Oi saatana iso mies tulla. Huhhuh. Ei, miten mä oon tyhmä. Hei, nyt tässä on tää. Huhhuh. Ton kaverit pois tykeiltä. Toi on aika elossa vielä. Ai niin, mä tarvin tänne, et sä avaat tän. Niin helvetti. Oho, nyt täällä on taas... Mä en tiedä missä sä oot tällä hetkellä. Mulla olikin vitusti perässä kaikki. Ja sun pitäis tulla avaamaan mulle tää yks ovi. Just sinne eteen. Noni. Ui saatana. Vähän vauhtii nyt siihen chill. Mä haluan ehkä mennä tänne päin, mistä mä tuun. No, ei tääkään suunta hyvä on. Miks kaikki? Mikä? Ui saatana. Ei, täällä on ei, muuten hiili, mä näin ton. Apua! Ei, ei, auta, auta, auta! Tää kuristaa multa pään irti! Ei nyt sä jäit sinne. Apua, vittu, räjähtäkää perkele, toi ehkä toimi suhun. Mennään siitä haukka. ovesta, minkä joo, mä aukasin. Joo. Vitsikö sun piti tonne hidas potkaisu vielä tehdä, et päästään siitä. Täällä on joku ovi. Mitä ihmettä nyt? Toivottavasti tulee checkpointti. There's a landing pad on the roof of the communication facility. Can you meet us there? Tuu tänne! Nopea! Checkpoint, checkpoint, please, please, please.
tuli checkpoint ihan salaa. Vitsi mikä kohta oikeesti. Jep. Okei. Tarvii mun kättä. Se oli siisti. Mä dikkasin kyllä tosta kohdasta. Oli... Tää on oikeesti ihan sikavaikee. Just listen carefully, there's something I need to tell you. Wesker's superhuman strength, it comes from a virus. But the virus is unstable. In order to maintain a balance, he must inject himself regularly with the serum. So if he cut the supply of serum, he loses his strength. Affirmative. But he just took a dose, so it's gonna be a while before he needs another one. Vähän jännää nähdä niin kuin näin päin. I'm gonna try to find a way to escape. You need to find that serum. Ixella always kept it with her in an attaché case. Chris? It's no good. It's being jammed. It's okay. I told him what he needed to know. Hoodie. Doug should be on the roof by now. All right. No, tota se oli tekemässä silloin, kun se soitti tuota radiopuhelua. Jep. Checkpoint. Okay. Opas rauhallista. Mikä rauha, jep. Jotenkin huomasi heti tämän rauhallisuuden. Vitsi, meillä jää paljon ammuksia sinne alas. No joo. Mutta ei niinku täällä yhtään näköjään, ehti. Täällä on näköjään aika hyvää varasta. Oho, jaa, sä menit eteenpäin. En mä tiedä. Siis mä vaan tulin tänne oveen eteen. Mä en edes avannu oveen. Mä vaan kävelin oveen eteen. Mä jotain... kuulee chompeen. Oho! No oho. Nyt on die-light meininki. Die-light. Aa, niin joo. Totta. Mikä se on? Jaha, mikä... Ai meillä on aika tässä, kun koko vaan selvitä. Okei. Okay. Oho! Vahingossa otin... Siis pitäis meidän selviytyä tää aika. Joo, ilmeisesti. Tai en mä itseasiassa varmaan kyllä, että pitäisikö meidän päästä johonkin. Niin, jep, just näin. Ei, mä ajattelin, että mä pääsen yli. Vittu saatana. Pois siitä. Minnekään tästä nyt kanssas mennä? No niin, kato sieltä. No just, tulee. Joo. Herra isokia. Mä rupesinkin miettimään, että tää rupee vaikuttaa liian helpolta. Mitä räjähdettä vieressä voi? No, iso. Sniperilla. Tää on hyvä spotti, missä mä oon. Tässä ei oikein kerkeä käymään tätä inventoria, on saanut läpi. Oi, mä oon mun loppu ammukset. Jassi. Minä pääsen sinne. Ei mä pääse sinne, kun täällä palaa joka puolella. Mä en pistä kypätä alas. Joo. Ei! Oi, täällä on... Täällä on moottorisahamies. Aha, mitä? Jaha, mun potku tappos. Ei, se ehti tappaa se tyyppi, mut... Ei, ei! Missä sä oot? Se on takana. Sä tos... Mä en tunnist. Vittujen kevät. Ai niin, jo tässä alussa mulla on vähän semmonen tilanne, että mulla ei mahu... ammukset. Keräilen tästä vähän näitä timantteja ja tämmösiä. Oiku se kuulostaa oikein iloiselta.
kyllä tää menee hyvin. Mun mielestä tää on ihan siistiä. Oh, mä rakastan tätä. Oho, jaha. Oho. Tuhutti ohika pääse. Mä oon täällä ylhää. Aika huono paikka. Vitsi, kun mä en oo tajunnut, että tota aikaisemmin tota ylätasoa tuolla. Jep, se on ihan hyvä mesta. Se on paras mesta. Ei sekä oha. Ai mitä? Se on paras mesta, mä menen sinne. Älä tätä enää mihkään. No tehdään niin. Mut tännekin tulee ne isot päijät ja kaikki. Tulee. Missä se? Loppu panokset, heppa. Aha, no niin. Sit lyödään vähän päähän. No. Voi myös vähän ottaa päähän. Okei, nyt ranut taas. Mitä se ei mennyt siihen? Nyt jos tuon sais... Okei, nyt vois mennä tonne ylös taas. Vittus voi vähän. Elää sinä nyt siitä vittusen heittääs. Tää, se osuuks se muuhun? Ai se tulee tänne ylös. Nyt hemmetin äijä on tuolla ylhäällä. Siis noin ylhäältä pitää noin granaattia ja saada pois. Ne on yleensä kans aika pahoin. Ei alas. Huhhuh. Vitsi tää on siisti mappi. Oh, oh. Oi saatana! Hei, mä oon ylhäällä meidän ei. Turva-aikas. No niin hyvä. Ei vittu, mä oon toisella puolella, mutta ei se mä kuollut vielä. No mitä vittua mä pääsen tästä? Mä näen siitä. Ei mulla loppu ammukset. Vittu toi vaan hyppäs päin. Saha tänään iso äijä. Liikkuu kuin joku hyeenä. Niin noi on hävinnyt noi ammukset. Ai noi on luuta. Ui mä stopuin sen. Mä räjäytän sen mun potkulla. Siisti. Siis minkä näistä? No se konekivärityyppi. Jes. Se on oikeesti pahin näistä. Kyllä ne sahajatkin on pahoin, mutta kyllä... saatana! Tulee. Ei osaa yhtään odottaa. Ei mitään. Ei mitään hätää. Toinen... Ainakin toista mä vahingoit ihan vitusti. Ei. Okei, joo, mä lähden nyt menettämään. Nyt tuli toi sahamies. Mä menen sinne meidän turvapaikkaan. Ui! Ui! Aika hyvä kohta. Toki jostain leppasta. Täälläkin on vähän. Se tulee täältä. Ui vittu, mulla ei ollut ammuksia. Mä unohdin, vaikka mä en nyt en ammuksia käytäkään tällä hetkellä. Oh, joo, sori, nyt saatte vielä 2 minuuttia, ei mitään. Kestäkää, vittu, kuusipää.
Seis. Miksi mä saan annettu näitä? Sulla on sun täyttä vissiin vai? Oh. Hajua se. Ei. Se osuu hyvin. On turvapaikkaa. Näköjään sä äijäkin. Äijäkin täällä. Venas. Se vitus. Varo. Mennään pois. No mene nyt, jumalauta sä jäi jumiin siihen. Otta jos on perseessä, jos joku kuolee eteen, niin sit se on niinku tiellä. Mutta se on jo kuollut, sen pitäisi olla jo maantunut, saatana perse. Älä nyt jumalauta, mennään mikä... takas sinne ylös, turvapaikkaa. Kiertää täältä takas ylös. Okei, mä koitan tulla. Ei, sori, jos mä viilsin suakin. Se meikään satu. Minuutti vielä. Tai vähän yli. Se se on. Ei mun tota pitänyt tehdä. Ei nyt tää meni ihan sekasi. Kun tässä yks kontrolli tekee kaiken. F tekee niinku ihan kaiken mahdollisen tässä. Kuoli. Ehkä se voi herätä kyllä eloa. Ei jumalauta, se on elossa. Jep, mut se alkaa se flippausjuttu, niin se ei oo niin paha. Kun se on vähän sekasi, se ei oikein tajuu mitään. Sehän tuolla vaan sekoilee omiansa. Jep. No okei, se sekoilee, että meidän turvapaikassa omiansa. Okei, joo. Sitten kun mä mietin, että en mä tohon rupea kuluttaa tuota granaatteja yhteen tyyppiin. Mä menen turvapaikkaan. Missä se on? Oh. Mitä? Okei, okei. Onko sitä tässä? Vähän näyttäis hyvältä. Nyt tulee vielä jotain tämmösiä quick time eventtejä. Joo, quick time eventtejä vielä. Niin jep, se olis kyllä perseestä. Se olis joku ihan helvetin vaikea. Jos menee pieleen, niin alusta. Niin, pitää panna joku ASF yhtä aikaa nopea, just sekuntiaikaa, jos se ei mene, niin alusta. Siinä vaiheessa mä sanoisin hei hei. Oho. Musta vähän tuntuu, että sun on pakko jättää mut. En helvetti sieltä, pitää saada checkpointti. Mä oon kuvitellut, kun nää miettii itekin, että pakko saada checkpointti. Oho, kato tää rupee tykittää. Toi ei tarvi koko yhden ammuksen noihin. Mitä hittoa, ei se noin helppo ollut äsken. Eikä nyt on niin, että sä jäät. Mä uhraudun. Tämä on mennyt ihan sika nopeasti. Tää tunti 40 tässä on valtu jo. Mitä hittoa? No, siinä menee meidän kopteri. Mitkä zombit osaa ampu sinkolla, he? No, se osuu meidän pilottiin. Se lähti pää irti. Ei lähtenyt, se lähti vaan kypärä irti. No itse. Siellä ei ollut naamaa sisällä. Ajaa. Hetkone. Ai mä joudun lentää. En mä osaa lentää helkkari. Hei hei hei, mikäs juttu? Ei kun niin joo. Se oli chilli mukana siinä. Me mennään nyt suoraan sinne, tiedätkö hakeen se. Häh? No, hakeen Chris ja Seva. Miten muistatko? Mä näköjään osaankin lentää helikopterilla, en mä tiedä. Siistiä.
Tää on just se, mitä lähtee tällä helikopterilla hakeen. You would have done better. I'm sorry, Josh. He was a brave soldier. No mistä sä sen tiedät? Was my friend. Tää on niin Schwarzenegger. He would have died for You're right. Let's go see if we can help them. Sen takia se vaikuttaa siltä, että se ei osaa näytellä. Niin joo. Siis vaikka mä kuinka tykkään Schwarzeneggerin tota leffoista kaikkea, niin ei se nyt mikään... Mitä? Päästikö me läpi tää? Näköjään. Ja kato, miten tasaisesti taas meni tää. Jep. Sori, mä olin kyllä vähän tarkempi, mutta ei kai siinä. Mut joo, mä en kyllä ampunut niin paljon kuin siinä. Sä sut näkee sit tän näin ton lopun, että mä en ammu siinä mitään. Äijä veti se yksi. Kato nyt, sä oot tappanut 117, mä oon tappanut 77 vaan. No kyllähän siinäkin jo. No onhan siinä jotain. Huhhuh, mitä settiä. Mun damage on melkein tehty saman verran silti. Aika jännä. No joo. Jep. Aika jännä. Oppas vaan. En vitsi, tiedä tää mitä. Tää oli hyvä. Siis mä oikeesti... tää oli vähän niinku... Siis kun mä en... No okei, nyt mä voin rehellisesti sanoa mun mielipiteet koko sarjasta. Mm. Resident Evil 5, se peruspeli, ei ollut mulle se juttu. Oli se kiva pelaa tälleen, se on kiva pelaa kuuppinut, mutta mä en ikinä pystyisi pelaa sitä yksin. Se ei ollut, se oli mun mielestä semmoinen, kun ykkösessä ja kakkosessa esim. Just, en mä hirveästi ressaa tunne, mutta ykkösessä ja kakkosessa, kun on ne kartanot, siellä on tutkittavaa, siinä on koko ajan semmoinen olo, että me ollaan yhdessä mestassa, tai semmoinen yksi mukava tutkittava mestä. Mutta sit 5, niin se nyt... jotenkin, en mä tiedä. Ehkä se on sekin, että mä en jaksanut sitä tarinaa hirveästi seuraa. Niin, en mä tiedä. Mulla oli vähän semmoinen eksynyt olo koko ajan, että missä me mennään, kun oltiin jossain viidakoissa tai jossain ihme kaupungeissa vai mitä siinä oli. Että siinä oli, en mä tiedä, mulla oli vähän semmoinen, en mä tiedä, vähän sekasortoinen se Femma-kokemus. Mut lisärit. Se eka lisäri, Lost in Nightmares, vai mikä se oli, niin ihan täydellinen, koska me mentiin siinä takaisin niin kuin ykkösen mappiin. Niin, en mä tiedä. Se oli kiva mappi. Sitä oli kiva pelaa. No, se oli kyllä parempi näistä kohdasta. Joo, mutta Desperate Escape oli mun mielestä jopa, mä voisin sanoa, yhtä hyvä siinä mielessä. Tää oli vähän niin kuin Femma. Tää oli vähän samanoloinen kuin toi, mennä se sanoo GTA Vitonen. Saman tyylinen kuin Ressa Vitonen, se alkupeli tai se pääpeli. Mutta tässä oli ihan, tää oli mun mielestä jäskus, tässä oli haastetta. Tämä oli ihan sikavaikea. Siis, en mä tiedä. Mä tykkäsin. Just sen takia, koska tämä oli vaikea. Tässä oli haastetta. Ja sit kun tämä ei ollut mikään älyttömän pitkä, että me oikeasti tunti 40 tapaa pelattiin tossa, niin ei se mun mielestä ole pitkä aika siinä, että me päästään tämmönen lisäri läpi. Ja, no ei, niin. Ei. No. Joo, niin mä tykkäsin siitä, että tämä oli vaikea. Että niin kuin, että... ei olisi yhtään haitannut, jos taisi ollut samanlainen kuin se ensimmäinen lisäosa. Että semmoinen jotenkin, en mä tiedä. Kyllä nämä on vähän erilaisia, kyllä mä pidän. Mä pidän jotenkin se ensimmäinen lisäosa oli jo vähän erilainen kuin tämä ja peruspeli. Et mun mielestä tämä ja peruspeli oli aika samankaltaisia. Okei. Että jotenkin. En mä tiedä, mun mielestä se erosi niin paljon, kun oltiin siellä kartanossa. Siinä oli jotenkin semmoinen, en mä tiedä, jotenkin vähän rauhallisempi tunnelma. Kun sitten taas tämä oli tämmöistä actioni, niin kuin se... peruspelikin oli semmoista päätöt actioni aika paljon, niin tässä oli vähän samaa fiilistä. Ja tää oli jo, en mä tiedä, mä tykkäsin kyllä, tää oli siisti. Tässä oli hauskaa. Sitten mä en missään välissä pistänyt silleen, no en mä tiedä, kyllä siinä muutama kertaa meni kyllä pahasti hermot, mutta ei se niin siis pahasti. Siis peruspelissäkö? Tässä siis, tässä. No niin, tässä meni Desperate kyllä, Escape. Joo. Jep, mutta jotenkin en mä tiedä. Oli hauskaa, kun tässä oli haastetta. Oli no se oli mun mielestä hauskaa kans, että tässä oli haastetta ja se, että kun tämän pääsi läpi, niin kyllä sitten tuli semmoinen onnistumisen tunne. Että siitä tämä oli kiva, mutta sitä mieltä mä oon taas, että kyllä se eka, mikä Lost in Nightmare, niin se oli parempi, se toi tarinaan juttui lisää, niin joka oli, taas niin mua kiinnostaa sillä lailla. Mutta sitten kun mä oon vetänyt niin monta kertaa sen pääpelin läpi, niin se nyt oli semmoista samaa tasasta
pötkylää. Niin. Että se nyt niin. Ei sinänsä, mutta... Tuttu huttu. Joo. Sama kuin käveli aamulla, kun herään jääkaapille. Niin no melkein. Tuttu meininki. Mut joo, no siis, mutta toihan tämäkin tähän tarinaan. Samalla tavalla kuin se ensimmäinen. Et kyllähän tossa sitten taas näkee sen osion, kun Chilli lähtee silloin, kun me saadaan sitten se laite irti, kun Chilli lähtee omiin menoihin. Mm. Niin tässä nyt silleen näki hyvin, että mitä siinä tapahtui siinä välissä. Mutta oli se mun mielestä silleen, että kyllä mäkin olisin periaatteessa nyt, kun miettii tarinallisesti, niin taisi ollut mukavampi, jos taisi olla enemmän tarinavetoinen tämä Desperate Escape, kun tämä ei ollut. Tämä oli enemmänkin toimintavetoinen silleen, että koska kyllä se ensimmäinen lisäosa oli semmoinen tarinavetoisempi. Siinä oli enemmän niitä kaikkea journaleita, mitä pystyi lukemaan, mitä me ei kyllä luettu oikein, mutta kumminkin se oli semmoinen jotenkin semmoinen tarina, tarinallisempi. Siinä olisi semmoista pulmanratkontaa, mikä ehkä niissä ensimmäisessä ressoissa on totuttu. Niin, just se, just tämä muuten, totta. Se siinä oli kans just siistiä, että siinä oli se, ja tässä ei hirveästi, tässä oli tämä oikeastaan samanlaispulmanratkontaa, mikä on siinä alkuperäisessä femmassa, tai siis tässä pääpelissä. Tässä oli vähän samanlaista pulmanratkontaa, eli sitä vaan, että just ammuttiin tykillä kuin ovi, sitten toisella tykillä satoi se ove, ettei silleen mitään sen ihmeempää. Mutta joo, oli kyllä. Kyllä mä tykkäsin. Vaikka silleen, en mikään niinku... Mennään taas sanoa GTA-pinta. Vaikka en ole mikään niinku Ressa Femma-fani, niin en mä niinku... Kyllä mä tykkään tästä tehdä pelailun ja tykkäsin. Pääsi pelaa just Dextan kanssa. Toistamiseen. Pelailla toistamiseen. Niin no, sitä mä eka mä en muista oikein kunnon. Kyllä mä tiedän. Katsotaan, muistatko tän? Kyllä, sitten parin vuoden päästä sillä muistatko, kun pelattiin? Ei olla pelattu. Ota kanavalta. Kyllä mä sen muistan. Kyllä mä aina väliin tsekkaan niitä mun kanavapelailuut, että mitä on tullut pelailtu. No. Kesän väliin saattaa käydä vilkaisen, että mitä sieltä on tullutkaan räiskyttyä läpi. Mutta ei mun mitään tähän loppuun sanottavaa, mutta Desperate Escape. Tuo oli muuten aika hyvä nimi tolle. Tuollainen epätoivoinen pako. Niin no, totahan se oli. Se oli. Se oli täysin sitä. Tämän mukaan meni clear timea tuon tunti 28. Että periaatteessa, jos meillä meni tallennukseen tai nauhoitukseen about se tunti 43 jotain, niin ei meillä... No mitä hittoa, mistäkään tuo clear time tulee? Niin no se on varmaan, siis toi laskee kaiken. Niin meillä oli niitä kaikkea niitä alkujuttuja, siinä oli kaiken näköistä ennen kuin peli alkoi. Totta. No 1.5 tuntia. Not bad. Jeps. Damakest, me ei saatu yhtään skorea. Mutta niin, mä en tiedä yhtään, mitä tässä noin menee. Mutta ajattelin, että voisi vetästä tämän nyt tästä loppuun ja kiittää katsojia seurasta. Tämmönen oli meidän Resident Evil-pelailusarja nyt sitten. Joo. Kiitos, että, jos jaksoitte katsoa. Ja, joo, tervetuloa seuraaviin, mitä liian kummatkin pelaavat. Näinpä. Nähdään seuraavassa pelailussa, joten se on moro.